Moi! Tervetuloa tutustumaan projektiimme Hymykylän ja Seniori-infon yhteistyömallista. Hymykylä on Metropolia ammattikorkeakoulun Myllypuron kampuksella sijaitseva hyvinvointi- ja terveyspalveluiden keskus. Seniori-info on neuvontapalvelu, josta Helsingissä asuvat ikääntyneet voivat saada maksutonta neuvontaa, palvelutarpeen arviointia sekä ohjausta oikeiden palveluiden ääreen kiireettömissä asioissa. Yhteistyömallin tarkoituksena on vahvistaa Hymykylän ja Seniori-infon välistä yhteistyötä sekä kehittää erilaisia tapoja olla yhteistyössä. Lisäksi yhteistyömallin tarkoituksena on lisätä yli 64-vuotiaiden helsinkiläisten asiakasosallisuutta Hymykylän palveluiden kehittämisessä sekä lisätä tietoisuutta Hymykylän tarjoamista palveluista. Tiimillämme on ilo esitellä 4 erilaista yhteistyömallin osaa, jotka ovat saaneet erinomaista palautetta sekä kumppaneiltamme että muilta opiskelijoilta. Jokainen osa on huolella suunniteltu vastaamaan monenlaisiin tarpeisiin ja tavoitteisiin, tarjoten samalla innovatiivisia ratkaisuja sekä synergiaa. Seniori-infolla on käytössä sometilit Facebookissa ja Instagramissa. Hymykylän maksuttomista palveluista voisi tiedoittaa Seniori-infon somekanavissa. Ikääntyneiden osallisuutta Hymykylän palveluiden kehittämiseen voitaisiin lisätä kyselyn avulla. Kyselyn voisivat toteuttaa opiskelijat osana opinnäytetyötä. Metropolian opiskelijat voisivat osallistua Seniori-infon järjestämiin tapahtumiin ja sitä kautta lisätä ikääntyneiden tietoisuutta palvelutarpeiden arvioinnista Hymykylässä. Lisäksi he voisivat kartoittaa ikääntyneiden palvelutarpeita ja näin lisätä ikääntyneiden osallisuutta Hymykylän palveluiden kehittämiseen. Hymykylän ja Seniori-infon vuorovaikutusta ja yhteistyötä voisi lisätä Hymykylän tarjoama työhyvinvointipäivä Seniori-infon työntekijöille. Päivän aikana olisi mahdollisuus verkostoitua puolin ja toisin.